Moi ja tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mun nimi on Sussu ja tänään mä ajattelin testailla vähän outoja beauty hacksejä, eli tämmöisiä kauneusniksejä, jotka on aika niinku trendikkäitä tällä hetkellä YouTubessa. Mun mielestä on aika hauskaa, koska nää on aika semmosia niksipirkkatyylisiä ja mun mielestä on tosi outoa, että nykyajan nuorison mielestä niksipirkkajutut on niinku siistejä ja niitä on kiva katsoa YouTubesta. Mä oon tosi skeptinen näiden suhteen. Mun mielestä ne kaikki niin kun, beauty hacksit ja life hacksit niin on semmosia, että sun pitää nähdä vaan enemmän vaivaa. Mä en oo kokeillut mitään, mitä mä oon nähnyt netissä, joten voinko mä vielä vetää mitään johtopäätöksiä? En mun mielestä. Mun pitää kokeilla näitä. Ja mä oon valinnut muutamia mun mielestä kiinnostavia kokeiltavaksi tähän videoon. Ja odotan mielenkiinnolla, että tuleeko ne toimimaan. Ensimmäinen kauneushäksi on semmonen, minkä varmasti moni tietää, eli tummille silmän alusille punaista huulipunaa sinne alle, eli perus color correctingi, eli niin kuin värien korjausta kasvoissa. Jotkut sanoo, että tää toimii, jotkut sanoo, että tää ei toimi, ja mä haluan nähdä, että kummat on oikeassa. Eli mulla on tässä tämmönen perus punainen huulipuna, Marokkan velvet, ja mä tuputtelen sitä nyt tonne mun silmän alusille sitten. Ja mä luulen, että se idea tässä on, että tätä laitetaan oikeesti vähän. Et musta tuntuu, että ne, jotka ei ole onnistunut tässä, niin on ehkä vähän liioitellut sen punaisen sävyn käytössä. Ja mä ajattelin laittaa sitä ihan vaan tänne niin kuin tummimpaan kohtaan tänne sisänurkkiin tavallaan. Mun mielestä toi toimii ihan hyvin, mutta mä tiedän, että mun ihon sävyllä pitäisi olla vähän semmonen oranssihtavampi huulipuna. Sitten seuraava on, että vihreän teen pitäisi poistaa huulista niin kuin semmoisia kuivuudesta johtuvia halkeamia. Nytpä koitetaan. Niin mä oon kostuttanut tän vihreän teepussin. Siis se tuntuu, että se toimii, mutta mä en tiedä, johtuuko se lähinnä siitä vedestä vai auttaako tää tee oikeesti niin kuin jotenkin enemmän. En mä tiedä. Periaatteessa toimii. Seuraava olisi huulivoidetta kulmakarvageelinä. Sen mä oon kuullut, että käytetään hiuslakkaa kulmakarvageelinä. Ja sitä mä oon itsekin käyttänyt, mutta tää on ihan uusi juttu. Vaan ei kannata laittaa liikaa. Kyllä mä sanoisin, että tää vaikuttaa toimivan. Sitten oli mun mielestä tosi kiinnostavan oloinen kauneusniksi. Elikkä ripsiväriä silmän rajauksena. Ja tästä mä oon niinku todella innoissa, niin mä luulen, että tää voi oikeasti toimia ja tää voi olla hyvä. Jotkut sanoivat, jotka oli kokeillut tätä, että niiden mielestä tää oli parempikin kuin oikea niinku rajaustuote. Mulla on tämmönen kapea sivellin ja mä täältä nappasen täältä ripsivärijutusta sitten vähän tuota väriä. Mä luulen, että mä teen loppuun ihan tavallisella rajauksella, mutta hätätapauksissa mä voisin käyttää tätä. Tää oli jotenkin, ainakin mun ripsari oli aika vaikea niin kun levittää, että se vähän silleen könkköity, kuivu tosi nopeesti, mikä on ihan ymmärrettävä, kun se ripsarista se kuivuu nopeesti, mutta ei ollut yhtä hyvä kuin mun rajausvärit, mutta hätätapauksissa toimii varmasti. Sitten olisi siveltimien puhdistus teipillä ja mä oon aika varma, että tää tulee toimimaan.
Eli tässä on tää teipipinta ja siihen hinkkaa siveltimiä, jos sulla on kauhea kiire ja sä et oo ehtinyt putsaa siveltimiä ja sä tarvitset just sen, mikä on likainen. Niin sitten vaan hinkkaat sen teippiin ja joo, tää toimii niin kuin mä ajattelinkin. Eli tää on kyllä toimiva. Miksi? Sitten tää on semmonen, mitä niin moni on testannut. Ja mä haluan testata tätä vaan sen takia, että niin moni on testannut tätä. Sanon, että tää toimii. Elikkä lusikan käyttäminen noihin varjostuksiin. Ja mä haluaisin tietää, että käyttääks joku oikeesti tätä. Pidättekö te lusikkaa teidän niin kuin siveltimien joukossa, että voitte niin kuin aina käyttää tätä vai mitä, mikä tämä juttu on? Koska mun mielestä tää tuntuu just niin kuin vähän semmoiselta ekstra niin kuin vaikealta vaan, että tää ei helpota elämää. Mä en muista kummin päin se lusikka piti pitää. Noin päin voi. Ensimmäinen ihminen maailmassa, jolle tää ei todellakaan onnistunut. Koitetaan toiselle puolelle. Onko ihmiset koittanut vaan sille puolelle aina, mille on parempi tää, koska mulla tää puoli on huomattavasti helpompi tehdä vasenkätisenä. Tästäkin tuli tommonen ihmeen koukero. Ei onnistu. Mä en oo nähnyt, että kenelläkään epäonnistuisi tää. Miten mulla epäonnistu? Sitten viimeisimpänä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, oli perunaa kainaloon. Jos sulla on semmoset tummat kainalot, niin kuin meillä monella on. Mulla varmaan on vähän tummempi tuo kainalon iho kuin muutoin. Mä en tiedä mihin tämä perustuu, mutta siis mä luulen, että tää ei niin kuin vaikuta heti. Joo, mä tosiaan luulen, että tää ei niinku heti vaikuta. Vai vaikuttiko? Ja mun mielestä tää on kauheita ruoan tuhlaamista. Mut tää oli vaan mun mielestä niin läppä juttu, että oli pakko tästä virkistämään. Mut kuulemma siis tää toimii. Tätä pitäisi varmaan tehdä jonkun aikaa. Mä toivon tosi paljon, että tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsit, niin paina peukkua ylös ja muista tilata Kauneustoven kanava. Myös mun linkit on tuolla alhaalla, joten jos mun videot alkoi kiinnostaa, niin käy kurkkaamassa myös mun YouTube-kanava. Ja nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!